No niin, morjesta moi kaikille, se on Pelailija täällä näin Gaming Studion parissa ja ajattelin tehdä tämän, koska en ole vielä ennen tehnyt tätä. Ja mä kuvaan tällä hetkellä nyt Nikon Lumix-kameralla, eli koska se on aika hyvin mahdollista, koska mun kännykkä ja tabletti ovat siinä. Ei kännykkä ja tabletti, kun kännykkä ja toinen kamera. Eli sellainen. Eli nyt tehdään tästä näin tuo setup ja näin. Elikkä yleiskatsaus näyttää kutakuinkin tuolta. Kuvausvalot tämänhetkiset on muuten kirkas. Ja niillä kuvataan joko näin tai sitten, että se on niinku näin. Elikkä se kuvaa mut suoraan niinku, tai että se näyttää muuta naamaa. Tällä hetkellä ne on tohon näppäimistöön ja tohon hiireen kohdistettu, koska se on siistiä. Nyt aloitetaan tää näin, eli tää on Lenovo IdeaPad 100, tämä kone tuossa siinä. Ja sitten täällä on ADXn Ultimate Gaming Keyboard. Hiire on SteelSeriesin Rivian 100. Lukee, oottakaas. Lukkeepi tuossa, mutta kun se ei nyt näytä tarkentavan siihen. Tarkenno. On rassittavaa, kun ei tarkenna. No mut semmonen kuitenkin. Siihen SteelSeriesin hiirimatto. Sitten koska minä pelaan aika paljon puhelimella, niin sovitaan nyt, että tääkin kuuluu tähän näin. Eli siinä on vanha kunnon A3. Ja tarra on hieno. Tuo onnea tossa tuo kuule lauantai karkkipussin toi tarra siitä semmosesta karkkiaskista, niin tää tuo onnea tuo tarra, niin tossa tässä pelissä, joka tähän avautuu NYT nyt. No ei vielä, mut kohta. Noin, nyt. Ja tämä. Ja siis siellä on ratat. Tää on niin huono laatu. Niin, se tuo hyvää onnea tuossa pelissä. Niin, A3 vuoden 2015. Oho. Minä nyt heittelen koko ajan sitä. Niin, vuoden 2015 malli ja tää on joku Rollein Action kamera. Sellainen oli se. Elikkä niin. Ei mulla muuta oikeastaan. Salipelailija täällä. Minä näen tulevien viroitten parissa siihen saakka. Se olisi moikka!